Joo, tässä taas. Kysynnän ja tarjonnan laki. Kun jostain tuotteesta tai palvelusta on niin valtava kysyntä, mutta tuotetta ei ole juurikaan saatavilla, niin korvaavia tuotteita yritetään löytää tai kehittää sinänsä. Tässä tapauksessa oli mielenkiintoinen otsikko ainakin, että Helsingin Sanomat sanoo, että Ingmanin jäätelössä, kun siinä on numero 88, niin se kuulemma jotenkin liittyy natseihin, kai sinänsä Hitleriä ja sitten joku se nimikirjaimia ja muita. Eli tämänkö meidän journalistimien tila? Tai no, ehkä tässä saadaan klikkiotsikoita, ja se joidenkin mukaan oli tarkoitus ja sillä tienataan tässä vaiheessa. Mutta ehkä tämä on oikeasti sitä, että halutaan nähdä niitä natsismia ja joka puolella sinänsä, koska se on niin, se on se turvallinen haukkumakohde sinänsä, johon voidaan verrata kaikkia sinänsä. Ja mitähän sitä on nähty tässä vuosikymmenten varrella, sitähän on käytetty hyvin sinänsä. Kansallissosialismia ja muihin tehdään sinänsä. Ja niin kuin Googlen kuvageneraattori sä huomata, niin se on aika hauska juttu sinänsä jossain tapauksessa. Mutta tällä me mennään ja tässä on yhteiskunta tällä hetkellä. Yritetään jotenkin epätoivoisesti kai tässä nähdä, että tässä on vertaus tohon ja tohon. Ja sitten koitetaan olla sokeita kaikille vakaville uhkille, joita oikeasti on tapahtumassa. Niin kuin Venäjän uhalle oltiin sokeita sinänsä, ja nyt se tuli tässä viimeiset vuodet osoitti, että okei, nyt ollaan silmillä sinänsä. Ehkä Kiinankin suhteen aletaan nähdä sinänsä, mutta sitä ei haluta kai vielä myöntää. Mutta tämä kai on, tämä turvallinen natsivertaukset ja muut, on kai sellainen turvallinen tilanne. Tosi jotkut väittää, jos joku käyttää natsivertausta, se on hävinnyt jo väittelyn sinänsä. No, tästä on kai monta mieltä sinänsä, mutta mä ainakin otan siinä, jos, kun jotain verrataan natseihin tai muihin vastaavaan, mä suhtaudun vähän epäluulolla tähän väitteeseen, että okei, mitkä sun perustelut ja muuta vastaavaa sinänsä. Ja jäätelö on natseihin liittyvä, Ingmanin jäätelö, joo. Ehkä tämä on niitä klikkiotsikoita, koitetaan saada sitten tästä pisteitä, kun ihmiset klikkaamaan sitä ja puhumaan sitä asiasta. Kai sekin on julkisuutta ja saa huomioita ja muita vastaavaa, niin se ehkä tuottaa jotain, mutta onko tämä yleisesti niin kuin, niin kuin oikeasti kirjoittajien ja muiden niin kuin vakava tarkoitus? Hei, mä saan klikkauksia, se on tärkein merkitys, se ei ole tärkeintä ei ole informoida niin kuin yleisöä tai muita vastaavaa. Eli tietääkö kukaan, mikälainen oli esimerkiksi Natsi-Saksan ja niiden kansallissosialistien talouspolitiikka? Niin kuin, sitä ei nyt niin hirmuisesti puhu sinänsä tässä vaiheessa. Mutta olihan tämä niin kuin otsikko jonkin verran sai huomiota. Sai se minutkin puhumaan siitä, vaikka ihmettelen syvästi sinänsä. Mutta tämä on, niin kuin sanottiin, kysynnän ja tarjonnan laki. Natsismista on niin kova kysyntä, että korvaavat tuotteet on yksinkertaisesti yritetään löytää mistä tahansa. Tämä on kai yksi esimerkki siitä. Tässä kaikki. Jatko.